Jussi Tapola, nyt on ensimmäinen kolmannes liigasta pelattu, niin tehdään pieni katsaus. Aloitetaan 19 ottelua pelattu ja sarjakärjessä ollaan, niin miltä se kuulostaa? No totta kai sitä tavoitellaan tässä vaiheessa, että pelejä voitetaan ja kerätään pisteitä tasaisesti ja peli kehittyy koko ajan, niin siinä mielessä ollaan kyllä pelattu tämmöinen ehjä alkusyksy. Millainen tämä eka kolmannes sun mielestä on ollut, jos mietitään niin kuin pelin kehityksen kannalta? No ihan alkuun meillä oli, pelattiin kuitenkin ihan hyvin, mutta sitten otteluiden loppujen kanssa meillä oli haasteita, että niissä me menetettiin pisteitä ihan turhaan ja sitä saatiin korjattua ja ollaan pystytty tasaisesti pelaamaan niin kuin hyvällä tasolla, että vastustajien maalipaikkamäärät on ollut alle 10 melkein joka pelissä ja silloin sä tappelet oikeastaan aina voitosta, kun sulla vielä itse oma hyökkäys toimii. Erikoistilanteet ei ole ihan vielä ollut niin tehokkaita kuin niitä pitäisi olla ja sitten kevättä kohti, että on meillä siellä paljon asioita, mitä pitää parantaa. Niinhän sitä sanotaan, että se, jonka peli kehittyy eniten kauden aikana, niin on kovilla keväällä, mutta moni varmasti miettii, että mennäänkö nyt tällä hetkellä jo liian lujaa vai näkö, että reservissa on vielä varaa, ettei ole lakipiste saavutettu? No kyllä me koko ajan tehdään sen eteen töitä, että me ollaan keväällä parhaimmillaan, että ei me tässä nyt ruveta turhaan himmailemaan ja häviämään pelejä tahallaan, että me saataisiin jotain kriisejä aikaa. Että kyllä me koitetaan keskittyä jokaiseen päivään, jokaiseen peliin ja löytää niistä niitä asioita, mitä pitää tehdä paremmin ja mitä tehdään hyvin sitä työtä tehdään. Et ei tässä nyt turha niin kuin rupeaa synkistelemään sen mukaan, että nyt menee liian hyvin. Että se on hyvä, että menee hyvin ja me pidetään kuitenkin jalat maassa ja tavoitteet korkealla, että menee jatkossakin. Isommat syyt, miksi näitä tilanne on nyt tämä? No hyvä joukkue, hyviä pelaajia, hyvä innostunut ilmapiiri, pelaajat tekee hommia toisilleen ja on sitoutunut pelitapaan. Ja sitä kautta on tullut semmoinen myönteinen flow ja se flow on jatkunut ja hyvä maalivahtipeli siihen päälle, niin sit tuloskin on ollut hyvä. Niin tuosta pelitavasta, niin mitä mäkin olen muutamia videoita netistä katsonut, niin muun muassa Ika Lehkonen ja Hannu Aravirta on kehunut kovasti pelitapaa, niin siitä varmaan myös teille valmennukselle tulee hyvä mieli. No totta kai. Siitä tulee hyvä mieli, että voitetaan sillä pelitavalla ja pelaajat sitoutuu siihen ja ymmärtää, mitä missäkin tilanteessa pitää tehdä. Ja nyt se runko on niin kuin semmoinen, että ne pelaajat tietää, että tässä on se runko, mitä noudatetaan ja sittenhän siellä paljon on sitä pelitavan sopeltamista siellä pelitavan sisällä. Että eihän se tarkoita, että mikään joukkue ei pysty pelitavalla voittamaan asioita. Että tulee erilaisia vastustajia, eilenkin oli luuloja peli, niin jos sinä nyt yrität jotain perikiljan rätkää pelata, niin ei tule mitään, vaan pitää sen pelitavan sisällä on ne raamit ja sen sisällä niin kuin vaistoja ja aisteja ja sitten niitä yhteisiä kemioita ja asioita, mitä sovitaan. Totta kai koko joukkue on yksi onnistuja, mutta ketä nimiä vähän nostaisit sieltä esiin, jotka on vähän yllättänyt? No en mä tiedä oikein yllättänyt. Mä oon tietysti Haapala Henkka on tiedetty, että hän kun kaikki tuu kohille, niin hän pystyy tekemään isoa kovaakin tulosta. Että siinä mielessä hän on noussut sieltä. Kyllähän Laineen sillä tavalla mulle on ollut yllätys. Hän on ollut noinkin tehokas ainakin alkukaudesta. Ja varsinkin nämä nuoret pelaajat ja nyt viime hetkellä Heikkilä Miika on ollut niin kuin sillä yllätys, että hän on nopeasti päässyt sisään liigarytmiin ja pelannut noinkin hyvin, miten hän on pelannut. Niin sillä on hyviä uusia vanhat. Mä oon tiennytkin, että ne tuossa menee ja pärjää. Miltä se tuntuu, kun viikonloppuna pelataan Karjala-turnaassa? Sielläkin on meiltä mukana niin Krissa ja Laju ja nyt viimeisempänä Elorinne. No oikein hyvältä tuntuu, että varsinkin tietysti Krissi on ollut pitkään poissa, nyt pääsee uudestaan takaisin. Että näkee, että vielä kokeneempaakin niin pystyy kehittyä ja sen eteen me tehdään tässä koko ajan töitä. Ja se on tietysti palkinto pelaajalle, mutta palkinto on myös sille työlle, mitä tässä tehdään koko ajan. Ei kannata ajatella niin, että ura olisi jossain kohtia, niin kuin ei voisi enää tapahtua tiettyjä asioita, vaan harjoitella ja kehittyä ja sitä myötä palkintokin tulee.